Mukavaa päivää kaikille munkin puolesta ja mulla on tämmöinen epäkiitollinen paikka just ennen lounastaukoon, jos te maltatte vielä kuunnella. Niin on kiva kertoa asioista ja kiitos. Ja rikosseuraamusasiakkaan lapsen näkökulma on aika iso ja haastava asia. Ja aika itsepintaisesti lähdin sitä kyllä vähän kaventamaan. Että voisi ajatella, että nämä kaikki näkökulmapuheenvuorot, niin ne näkökulmat sisältyy rikosseuraamusasiakkaan elämään. Kattelin tuossa tilastoja nopeasti, noin 6000 rikosseuraamusta suorittavaa asiakasta on nyt tilastoitu. Ja jos lähdetään kaventamaan sitä ja puhutaan enemmän meidän hankkeen näkökulmasta, niin puhutaan vankien lapsista. Ja vankia on sitten alle 3000. Ja niistä lapsia, tai rikosseuraamusasiakkaiden lapsia, ei oikein ole pystytty tilastoimaan, mutta puhutaan noin 10 000 lapsesta. Ja kun puhutaan vielä sitä rikosseuraamusasiakkaan, tai niistä rikosseuraamuksista ylipäätään, niin niitähän toki se lainsäädäntö säätelee, ja tuomioistuimet ja täytäntöönpanoyksiköt sitten laittaa täytäntöön. Ja osa on sitten yhdyskuntaseuraamustoimiston valvonnassa ja osa on vankilassa. Ja tässä mun esityksessä tänään on lähtenyt rakentamaan tätä sisältöä niin, että vähän sitä historiaa, eli paljon on tehty työtä ja asioita jo ennen meidän vanhempi vankilan portilla -hanketta. Ja tämä ei ole mikään uusi asia, että lapsia on ollut vankilassa vanhempien mukana, että sillä on yli 200-vuotinen historia jo Suomessa. Ja se ei ollut hirveän semmoinen helppo asia eikä lähestyttykään asia. Ja jo sieltä 70-luvusta, että jos puhutaan nyt niin kuin Hämeenlinnan alueella, on ollut äiti-lapsi-osasto. Ja se on ollut sillä vähän kompleksinen asia, että äidit on tullut lasten kanssa vankilan portille. Ja silloin se lapsi on merkitty lomakkeen ylänurkkaan esimerkiksi, että lapsi on tullut, mutta sitä ei ole tilastoitu sen ihmeemmin mihinkään. Siitä asiat on toki jo hirmu paljon muuttunut tähän päivään. Ja näihin vuosiin, mutta ei vielä kovin kauan aikaa sitten. Et jos ajatellaan, että äitilapsiosastoista on siirrytty sitten perheosastomalliin, niin puhutaan sitten vasta sieltä niin kuin 2000-luvulta. Ja tässä viimeisessä muodossaan oleva perheosasto Vanajan vankilan yhteydessä, niin 2010-2009. Ollaan todella lyhyen historian äärellä. THL:n alaista toimintaa tällä hetkellä, Kanta-Hämeen perhetyö, sitä palvelua siellä tarjoaa THL sitä ja lastensuojelun avohuollon sijoituksena nämä lapset sinne tänä päivänä äitiensä kanssa menee. Eli äidit tai isät suorittavat vankeustuomiotaan ja lapsi on siellä mukana. Alle 2-vuotias tullessaan voi olla ja korkeintaan 3 vuoteen saakka, jos se on lapsen edun mukaista. Ja tosiaan siellä Vanajan vankilan yhteydessä on tämä 10-paikkainen perheosasto ja Hämeenlinnan suljetun vankilan yhteydessä on 3-paikkainen tutkintavankien perheosasto. No, tapaamisista vankiloissa, niitäkin on ollut toki kauan ja niitä on edelleen. Ja on erilaisia tapoja, joilla ne lapset vanhempiaan siellä vankilassa tapaa. Ja tässä on semmoinen iso käsitteellinen ongelma, kun puhutaan vankilan valvotuista lapsitapaamisista. Sillä on aivan vissi ero siihen, mitä se lastensuojelussa tarkoittaa, tämä valvottu tapaaminen. Ja tämä on yksi asia, mitä me tietysti kovasti pohditaan hankkeessa, mutta sitä pohtii myös rikosseuraamuslaitos. Eli valvottu tapaaminen vankilassa on pitkälti ehkä niin kuin rikosseuraamusasiakkaan näkökulmasta, ettei siinä tapahdu mitään niin kuin laitonta. Ja sitten taas meidän valvottu, esimerkiksi Ensi- ja Turvakotien liiton tapaamispaikkatyössä, niin kuinka paljon valvotussa tapaamisessa tai tuetussa tapaamisessa pystytään kiinnittämään huomioon vuorovaikutussuhteen tukemiseen.
Lapsia tavataan, myös vanhemmat tapaa toki vankilassa niin, että heitä ei valvota, eli valvomattomissa perhetapaamissa, jotka voi olla sit muutamasta tunnista useampaankin vuorokauteen vähän eri paikasta riippuen. Toki silloin puhutaan jo avotaloista. Ja vankiloissa perhetyötä tehdään todellakin hyvää ja monenlaista, ja siellä on jokaisessa yksikössä lapsi- ja perhetyö vastaava. Ja näitä lapsitapaamiset kulkee siellä oman prosessin mukaan, ja siinä on usein, voisi tietysti enemmänkin olla, niin lastensuojelu mukana niissä prosesseissa. Sen lapsen edun hyväksi. Ja erityisen kiitollinen, ja olen ajatellut, että tämmöinen erityinen osaamisen tarve on tunnistettu tässä kohderyhmässä. Se on minusta tärkeää. Ja se, että tämmöistä erityisesti niiden lapsien tutkimukseen liittyvää rahoitusta tai tutkimusta rahoitettaisiin jatkossa. No, pari haastettakin piti tietenkin sinne laittaa, kun kerran kysyttiin, niin mä ajattelin, että kyllä tämä niin kuin lapsille kaikissa tilanteissa niin tämä palvelujärjestelmän näyttäytyminen ja tuleeko se oikeaan aikaan ja miten se lapsi pystyy niihin integroitumaan. Jotenkin tämä on semmoinen meidän niin kuin iso haaste, kun puhutaan erityisen haastavista asiakkuuksista. Ja se, että tämä on osittain aika tuntematon sille peruspalvelujärjestelmälle, mistä tässä puhuttiinkin, että ne lapsen arjen hetket ja elämäntilanteet, koulut ja päiväkodit, niin ei ole tietoa. Visio. Tämä oli hienosti sanottu, Harri Jokiranta sanoi, että tehokkuus olkoon hyveemme, mutta vaikuttavuus olkoon tavoitteemme. Visio. Lapsen ei tulisi tuntea vanhemman tuomiota rangaistuksena koskaan itselleen. Kiitos.